liimat on. Saako ottaa? Sami, sulla menee kyllä tossa sorruun. Niin menee. Otan kolme. Tai hyvä. Saanko sen puhua? Mitkin vois kohta puhua. Kulta pieni, sulla pitäis olla kyllä suojukset tossa. Tää on kyllä aika kuvaa materiaalia. Se on aika hazardi tolla mennä. Tää on aika sama värimaailma. Joo. Tapaa se. Joo, koko ajan. Pikku hiljaa. Tapaa se! Joo, ei oo niin kiire. Tapaa mua. Mikä ajatteli katkaista näiltä kaikilta päät ja pistää ne tuonne mahalle. Mietin nyt sitten, että miten se tehdään se koru sitten siitä. No se on siinä. Tästä lihaa. Hanskat. Minä haen tuosta, koska hanskat. Mitä sieltä löytyy liimaa? Watch your star, you're saving the world right now.